Nonni, minkä merkin auto? Se on BMW. En ostanut Audia. Siinä on BMW, eli meikä osti Bemari. 2008 320 E90. Tällainen champagnen värinen sedani. Ja ei oo hirveästi ajettu. 2.0 turbodiisseli ja 187 heppaa löytyy. Tuohon asennetaan sitten hetken päästä, ei nyt hetken päästä, mutta piakkoin supparia. Tää on ihan mukava vehe ja tässä on hyvin tilaa vähän kaikelle. Siellä on Wunderbaumeja joka, että haisee hyvältä, että oli vähän tupakoita, mutta ei tää nyt pahalle haissu. Ja. Eli tuosta tommonen nappi ja hörähtää käyntiin. Perselämmittimet löytyy, lämpö on hyvä säätää, audio toimii AUXilla, tommonen vehe. Viime videosta on se kuukausi tullut täyteen, elikkä sori siitä, Audin piti tulla aikaisemmin, mutta tuli muuttuja ja mä sitten ostin tällaisen Bemarin. Tää on nyt mulla, tänään on 12. päivä, niin mä 3 päivää sitten sain tämä. Ja kortti on ollut jo yli kuukauden. Elikkä nyt pääsee sitten ajelemaan. Tuollaiset jalkatilaledit näkyy varmaan kans. Ei hirveän hyvin päivällä, mutta tosi kirkkana yöllä päästää komiati, niitä voi sovelluksella säädellä ja tälleen. Äänentoisto on ihan hyvä, mutta tosiaan se suppari. Avataan tuo konepelti. Eli siinä hörisee. Eipä tästä oikein muuta kommentoida, vaan että siinä se on. Otetaan tämmönen valkaroundi, elikkä siinä on koko vehje ja sitten tuo tuulilasi on nyt halennut. Sitten löytyy tommonen Webasto-nappi tai Eber, mikä se nyt onkaan. Elikkä sellainen löytyy, elikkä ihan hyvä auto osti ja toivotaan, ettei tästä nyt tuu sitten mitään vikavaloja. Huolettua ei oo 1,5 vuoteen, että ne keille kiinnostaa, niin siinä on sellaistakin tietoa. Ja vähän on ollut totuteltavaa, tuosta menee ovet lukkoon. Ei monessa autossa sitten villykku pitää poistaa panemalla alaspäin uudelleen tai ylöspäin uudelleen, niin se on vähän satunnainen, mutta ihan hyvä auto tää on nyt toistaiseksi oltu, että on tosiaan automaattiauto ja sen takia en hommannut manuaalia, koska mä ajelin tuolla mun äidin autolla aika pitkään ja siinä oli automaattivaihteisto, niin mä sitten tottuin vähän tähän jo ja mä nyt ajattelin perkele, että ostetaan nyt kuitenkin tällainen oikeesti mieluinen auto, eli en mene sen mielipiteen niinku kannalla, että pitää olla manuaali, koska se on miesten auto. Ostin sen, no tuolla jo repsottaa vähän tummennus, se on vähän miinus, pitää ne vaihtaa kesällä. Ja katsotaan, tuleeko tää tekemään tän närkkäriä. Ei tuu. Hyvä, ja pääkin kolahti vähän kattoomaan niin pitkä. Katsotaan jos täällä ajovarmalla, siellä on tyhjä parkkipaikka, niin voi näyttää vähän, että katsotaan tässä miten lähtee tässä nyt. Tässä lähtee takarenkaat alta vähän, mutta katsotaan tämmönen yleinen kiihdytys. En nyt laita ihan kaasua pohjaa liukasta tiellä, niin jotain miten nopeasti menee 50. Joo, tolleen lähtee alta, eli koitaan vähän kevyemmin lähteä. Ei vittu, lähtee tässä jäisellä tiellä. Mulla vaan nuo takarenkaat sutii, veli. Kyllä se 50 relatiivisen nopeasti pääsee, mutta nopeammin pääsee, kun ei vaan antaisi kaasua. Täällä on tosi liukas tie toisaalta. Ja vikavaloja ei oo tullut, vaikka tää on Bemari. Elikkä pientä vikavaloa näytti, kun veti vähän pötkösää, niin sen jälkeen sanoi, että ei ollut linjaus kunnossa, mutta se korjasikin itteensä, kun on niin hyvä auto. Elikkä se ei ollut nyt enää ongelma. Tuossa on tuo autokauppa tuossa Aboutia, mistä mä tämän ostin alun perin. Tuosta pihasta se lähti tuossa. Siinä on joku hopia-auto tilalla, että siinä oli aiemmin tämä. Sieltä tuli tää poistettua. Voisi ottaa vähän tällaisen napakamman kiihdytyksen kuin asfaltti. Eli katson 40 vaikka 70.
tämä lähtee. Mä en tiedä näkeekö sitä videolla niin hyvin, mutta kyllä tämä lähtee. Paikaltaan ei niin hyvin, varsinkaan nyt liukkaalla lähtee vaan renkaat sutimaan, mutta 187 heppaa aiemmin mainitusti, niin ei oo hirveen mukava linttailla tällä, sanotaanko niin. Et se on kans omalla tavalla hyvä juttu, ettei sitten lähde heti mällättyä tätä autoa, mutta ihan tarpeeksi tässä on tehoa. Ei oo lastutettu, eli vakiona sen verran. Siellä on joku tommonen, mutta no perkele. Mennään tuohon. Sieltä tulee Audi vai mikä tänne nopea. Yksityisalue. Siellä oli PV muuten autolla kyyvissä. Joo, tää on yksityisalue, eli en tässä nyt. Otetaan tosta DTC nopeasti. Puolet estosta lähti pois. Kyllähän tää ihan hyvin lähtee, mutta ei tällä nyt uskalla muiden yksityisalueilla lähteä linttaille. Ei oo ketään tulossa kylkeä. T-bonea meikä. Katsos nyt tämmönen rehtikiihytys 20 vittu. En tiedä mihin. No. Jos muista oikein, niin taisi olla 7 sekuntia 0–100. Mä ihan nopeasti vetäisin tuosta eestä. Se on katsastus kyllä auki, että sieltä voi tulla joku huutistelee, mutta käyväs nopea. Pistää vähän se vastaan tuo DTC. Otetaan 3 sekkaa, eli kokonaan kaikki estot pois ja katsotaan. Eli tämähän menee ympäri sitten käytännössä. Tässä on sen verran tehoa, että vaikka tässä on kivitetty tie, niin, tai hiekoitettu, niin menee silti. Ihan komia linja, mutta ajoharjoittelu piha-alueella kielletty. Tuo on mummoka. Hups, en osannut lukea. Lähdetään täältä helvettiin tosta Dynamode pois. Kiitos käynnistä. No, kiitos Ajovarma sponsoroisi mulle tällaisen pienen testiradan. Säättänä vie. Liukkasta. Mankia en vielä jaksa korjata. Anteeksi. Mutta en nyt jaksa. Mulla on muita prioriteetteja. Mulla alkaa työt tässä piakkoin, niin ei oo jaksa priorisoida sitä mankin korjausta nyt. Elikkä autosisältöä saattaa tulla, jos jotakin kiinnostavaa tapahtuu, mutta toistaiseksi en nyt tiedä mitä se olisi. Ainakin riippuu milloin avausmiitti tulee, niin mä tuun miittiä kuvaa. Toukokuussa sitten viimeistään. Toukokuun lopussa riippuu miten nämä nyt hyvin tuntuu nämä tiet sulavat, että en yllätty, jos vaikka aloitusmiitti olisi huhtikuussa, mutta joo, elikkä kiitos että katsoit ja nähdään nyt sitten viimeistään toukokuussa ja riippuu milloin se avausmiitti on, niin mä tuun sen kuvaamaan. Kiitos että katsoit ja heippa hei!